kerro vähän Grammeista. Mä sain just äsken kuulla, että on ok puhua tästä. Okei. Okay. No siis joo, mä oon päässyt sinne tänä vuonna. Mä oon niinku, mukana siinä Grammy Akademin, mä pääsen päättämään, että ketkä voittaa tänä vuonna. Mä pääsen osallistumaan siihen, se on aika siistiä. Sain kuulla siitä itse asiassa just niinku tänään vissiin. Hei, no siihen pyydetään joka vuosi semmonen niinku X määrä ihmisiä ja mua on pyydetty tänä vuonna, I don't know why, but I'm there. Ja minähän äänestän. Okei, okay. Ketä sä äänestät? No mä en nähnyt vielä niitä, listoja, mutta mä kerron sitten kun tulee listat. Mikä vaikuttaa kaikista eniten? Vaikuttaako tommosessa myös, että tavallaan, okei, siellä on miljoona eri kategoriaa tietysti, missä mutta niin, että mitä mieltä sä oot, että pystyykö kun lähtee äänestämään tuommoisessa, näet sieltä jotain tuttuja nimiä, niin meneekö ne niinku, nouseeko ne sieltä niinku korkeammalle? No siis, niin. Miley Cyrus voittaa Miley ihan Cyrus, mä kyllä äänestän sitä ihan joka ikisessä, jos se on siellä. Mutta jos mä nyt itse jollain levyllä satun olemaan mukana, niin kyllä mä sitten joudun äänestämään itseäni, herra jumala. We need a Grammy in Finland. Mutta en mä uskon, että mä oon aika niinku silleen oikeudenmukainen.